niin, täällä on Sailoni ja mä tein uuden kanavan just ja mä teen tänne pelivideoita ja vlogeja. En tiedä teenkö vielä pelivideoita, mutta vlogeja ainakin tulee. Me mennään hiihtolomalla Espanjaan, siellä tulee ainakin vlogeja. Ja sitten me tehdään niitä vlogeja mun kaverin kanssa. Sen YouTube-nimi on sitten Mr. Moilanen. Ja me tehdään myös yhteinen kanava, missä me tehdään ehkä jotain pelivideoita ja semmosia, mutta niitä pelivideoita ja muita ei tule heti, niissä saattaa kestää vähän aikaa, että niitä tulee, eikä munkaan kanavalle vielä tule, mutta mä sitten ilmoittelen, kun niitä pelivideoita alkaa tulemaan, ja mä voin vaikka sitten tehdä jonkun pienen vlogin sitten, kunhan se hiihtoloma lähestyy, niin, no. No ei mulla mitään muuta ollut, eli voitte tykätä, tilata ja kommentoida, mutta tää oli mun ensimmäinen, mikä tää on, video. Tai no tää ei oo mun ensimmäinen video, mitä mä oon YouTubeen laittanut koskaan, mutta ensimmäinen niinku omalle kanavalle nytte. Mulla oli ennen muitakin kanavia, mutta mä oon poistanut ne. Niin te voitte myös katsoa, kun me mun kaverini Pyryn kanssa tehdään pelivideoita myös tänne Pyry Plays Games. Siellä se on Pyryn kanava. Se tekee sinne itse pelivideoita, mutta mä joskus niitä tai Pyryn jossain niissä videoissa mukana, niin kannattaa käydä katsomassa sekin sitten vielä, jos haluatte, niin voitte tykätä, tilata ja kommentoida, niin niin. Mä tuun sitten tekemään lisää videoita. En tiedä vielä milloin, mutta mä teen ne kuitenkin jossain se ihan lähiaikoina. Mutta no, eipä mulla ollut mitään muuta, että se oli Sailoni täällä ja ei kun ensi video vaan. Moro!